hyvää iltaa! Do you feel alright? Nimeltä Then I Knew. Mitäs haluat sanoa siitä? Se on Jussin biisi. Jussin henkilökohtainen tilitys aikoinaan tehty rumpuyhtyeen kanssa suomeksi. Ja mä kuulin sen biisin silloin ja käänsin sen päässä englanniksi ja ehdotin Jussille, että tehdäänpä tämä sitten Revengen kanssa. Eli Jussi on teidän rumpali, Jussi Tegelman. I hardly hear you.
Johnny Lee Michaels, sä oot nyt tehnyt aika paljon kaikenlaisia juttuja tässä viime vuosina. Sulla oli ensin tää Soundstorm Shock-juttu, sit sulla oli Androids-homma ja sit sä olit Euroviisuissa ja oot tehnyt myös elokuvamusiikkia. Nyt kiinnostais kyllä tietää, mikä on tää sun lopullinen linja nykypäivänä, koska sä oot tehnyt vähän sitä sun tätä. Jotkut voisivat sanoa, että olet huorannut siellä sun täällä, mutta mikä on sun linja tänään? Suomessa tuu aina huoraamaan, oli niinku asia mikä hyvänsä. Linja on bändin kanssa ihan selvä linja. Ja sit mä teen noita leffamusiikkia koko ajan. Mulla on nytkin työn alla toi Törhösen Insiders. Ja sit alkaa heti perään yksi toinen progisi. Sä tavallaan joudut noihin leffatouhuihin leffamusan tekemisen aika lailla vahingossa, mutta nyt näyttää, että se tulee pikkuhiljaa sun leipäpuu. Onko semmonen vaara olla? Se itse asiassa on mun leipäpuu jo. Mulla on oma studio. Bändi on harrastus. Ei, se bändi silleen harrastuskaan ole. Kyllä vakavasti otetaan tää koko homma, mutta ei liian vakavasti. Thank you.
No niin, kiitos taas Yölinjan katsojat ja Rockradion kovan pyhän illan kuuntelijat Radion kakkosverkossa. Ensi kerralla kuukauden päästä taas yritetään ja avustajani Juhani Kansi haluaa vielä sanoa teille, että hyvää yötä. Ei muuta kuin kiitos vaan sinulle, Tero, että tulit tänne kanssani. Oli oikein mukava nähdä sinua. Toivottavasti tapaamme toistikin ja tapaamme toistikin myös teitä. Epäilemättä. Hei hei. Red Star.